keskittää kohti Huuhtasta. Muisteleeko tässä joukkueiden vaihtoalueella hiljaista? Se Inter muuten valmistelee vaihtoa. Tässä näitä Vepsun paikkoja, mitä viime minuuttien aikana ollaan nähty. Verrattuna siihen ensimmäiseen jaksoon, niin nyt VPS on saanut painetta sinne Huuhtasen maalin suulle. Ja nyt kun näitä hidastuksia täällä kelaillaan, niin samaan aikaan kerrottakoon, että Huuhtanen saa varoituksen tästä ajan peluusta, mistä häntä varoitettiin. Sen myötä VPS epäsuora vapaa potku ja sieltä painetaan pallo maaliin! Peter Michael iskee kauden 14 maalinsa.